Uusi ostoprosessi sosiaalisessa mediassa. Ennen kuin puhumme prospektistasi, haluan sinun ajattelevan itseäsi. Muista viimeisin kerta, kun ostit jotain, minkä näit somessa. Ostitko sen ensimmäisellä sekunnilla? Et. Näit videon, menit profiiliin, katsoit lisää sisältöä, luit kommentteja, ehkä annoit asian hautua muutaman päivän, ja vasta sitten päätit. No niin. Prospektisi tekee täsmälleen saman sinun kanssasi. Hän kulkee polun. Ja tänään opit tuon polun askel askeleelta, koska kun tunnet sen, lakkaat työntämästä ja alat kulkea mukana. Miksi vanha suppilo ei enää toimi? Vuosikymmenten ajan myynti oli lähes mekaaninen teko. Laitat mainoksen monen ihmisen eteen ja osa ostaa. Se oli kuin myyntiautomaatti. Laitat mainonnan sisään, myynti tulee ulos. Se on ohi. Tänään kukaan ei osta, eikä liity liiketoimintaan yhden osuman perusteella. Prosessista on tullut inhimillisempi, hitaampi ja enemmän luottamukseen perustuva. Ihmiset ostavat siellä, missä he jo selaavat, ihmisiltä joihin he luottavat, ja vasta tutkittuaan heitä. Uusi prosessi ei ole nappi, se on polku. Et enää myy yhdellä osumalla. Kuljet mukana koko polun ajan. Uuden polun 5 vaihetta. Tässä on koko matka. Haluan, että painat sen mieleesi, koska se on koko strategiasi runko. Löytäminen. Prospektisi löytää sinut. Nykyään lähes aina lyhyen videon kautta, jonka algoritmi näyttää hänelle, tai koska hän etsii ratkaisua itse somesta. Kyllä, ihmiset käyttävät TikTokia ja Instagramia hakukoneina. Sinä et kirjoita hänelle, sinä ilmestyt. Hiljainen tutkiminen. Jos jokin kiinnosti häntä, hän menee profiiliisi. Katsoo lisää videoita, lukee biosi, kurkkii kommentteja. Hän arvioi sinua hiljaa antamatta sinulle yhtäkään tykkäystä. Luottamus. Hän näkee sinut uudelleen ja uudelleen. Toisto ja johdonmukaisuus tekevät työnsä. Hän alkaa ajatella, tämä ihminen tietää mistä puhuu ja vaikuttaa luotettavalta. Mikrositoutuminen. Hän ottaa pieniä askelia ennen isoa. Tykkäys, tallennus, kommentti, seuraaminen. Ne ovat merkkejä siitä, että hän lähestyy. Keskustelu. Lopulta hän ottaa askeleen ja kirjoittaa sinulle yksityisesti. Moi, kerrotko lisää? Yksityisviesti on uusi myyntipiste. Siellä ei ole kyse painostamisesta, vaan auttamisesta. Mitä prospektisi tekee ja mitä sinun pitää tehdä? Todellinen esimerkki. Marta, hyvinvointituotteiden jakelija, julkaisee lyhyen videon. 3 merkkiä siitä, ettei väsymyksesi ole normaalia. Nainen näkee sen selaillessaan, löytäminen. Uteliaisuus herää, ja hän menee profiiliin. Hän katsoo 3 muuta videota ja lukee kiitollisten ihmisten kommentteja. Tutkiminen. 2 viikon ajan hänelle näkyy lisää Martan sisältöä, ja hän alkaa luottaa, luottamus. Eräänä päivänä hän tallentaa videon ja jättää kommentin, mikrositoutuminen, ja lopulta hän kirjoittaa. Kuule, millä sen huomasit muutoksen? Marta ei jahdannut ketään, hän vain asetti oikean sisällön jokaiseen vaiheeseen ja antoi polun tehdä työnsä. Se on vetovoimamarkkinointia sovellettuna uuteen ostoprosessiin. Yleiset virheet. Pyydetään kauppaa vaiheessa 1. Tarjouksen heittäminen ihmiselle, joka juuri löysi sinut, rikkoo prosessin. Ensin anna arvoa, sitten keskustele. Laiminlyödään profiili. Jos sisältösi houkuttelee, mutta profiilisi on katastrofi, menetät prospektin juuri tutkimusvaiheessa. Luovutetaan tykkäysten puutteen takia. Luottamusvaihe on hiljainen ja vie aikaa. Useimmat tarkkailevat sinua ilman vuorovaikutusta. Painostetaan yksityisviestissä. Kun he vihdoin kirjoittavat, monet hyökkäävät myyntipuheella ja pilaavat kaiken. Yksityisviesti on auttamista varten, ei väkisin klousaamista varten. Käytännön neuvo. Tarkista strategiasi tällä kysymyksellä. Onko minulla sisältöä jokaiseen 5 vaiheeseen? Useimmilla on vain vaiheen 5 sisältöä, tarjouksia ja pyydä infoa, eikä mitään vaiheisiin 1–4. Tasapainota, luo ennen kaikkea löytämis- ja luottamussisältöä, sillä siellä peli voitetaan. Tunnet nyt polun, jonka prospektisi kulkee. Mutta ehkä kysyt, jos tämä kaikki on näin, miksi julkaisen eikä kukaan kirjoita minulle? Juuri siihen kysymykseen vastaamme seuraavassa oppitunnissa,
jossa puremme auki todelliset syyt, miksi sisältösi ei synnytä viestejä ja miten ne korjataan.